tosiaan kytkin todettu toimivaksi. Ja niin sanotusti tää takapääs kaikki todettu toimivaksi. Niin nyt olisi homma nimi seuraavaksi semmonen. Kattelin tuo kaasupoljin. No tänne hyvinkin tyypillinen. Se niinku lentää ihan joka suuntaan ja tuo. En kauheasti luota kyseiseen polkimeen. Rällä kertaa se siitä vallan vekeä ja rakennetaan siihen uusi. Jos siitä saisi vähän paremmat, tommosia pieniä heikkoja kohtia, sit täytyy tuo käkkäri. Käkkäri ei nyt näy, kun sulla on piituolla, mutta tuo. Tuohon vähän tehdä uutta vartta ja jos vois löydettäis joku parempi ratti tuohon vielä, niin saadaan vähän tommosia niin sanottuja ajomukavuuksia paranneltua. Semmoset olisi tarkoitus siihen vähän niinku tänään värkkäilyä. Mä väittäisin, että sitä päästään tänään jo vähän kokeilemaan tuossa pihassa. Millaisen viivasta lainkaan irtoa. Kaasupoli homma. Kävi hakemaan siihen viimitteenpäin, kun meidät saranoit. Tarkoitus tämmöisestä tehdä siihen kaasupoliin. Mä pääsin sitä hiukan visioimaan seuraavaksi. Muokkaan sitä niin sanotusti sopivammaksi tähän käyttötarkoitukseen. Katsotaan, mitä saadaan aikaiset. Isommat sinkit vekeen. Vähän mukavampi hitsa. Tarvitsisi varmaan hakkea näihin hitsiä. Kaapeleihin tää maakaapeli. Tarvitsisi ämpelää tätä lukkotonkia. Tulo on kyllä niin komia kaasupolin kuplaan, että painetaan tohon reikä vaijeriin varten. Joo, katsotaan vähän tota kaasupolin pedalboksisysteemiä. Mä sain niitä vähän eteenpäin ja tuo. Tosiaan niistä tuli ton näköiset. Mä laitoin vielä ihan pirruttani tuo grippiteipi kaikkiin polkimiin. No ei tarvitse ajokengät, kun tipaa öljyä pohjaan, niin on vähän saakeli liukkaa polkimet sen jälkeen. Siitä tuli semmoset, kaasupolin on jämäkkä, hyvä tuntunen ja tuntuu jalkaankin aika hyvältä. Ja siellä on tuolla reunassa tuo pikku pultti, niin siitä saa säädettyä. Ja sitten se kaasuvaijerin säädön, että nyt kun se on pohjassa, niin kurkut on ihan täysin auki. Ja tää liikkuu saakeli hienosti. Ei ole semmonen nykivä tyypillinen. Seuraavan mä varmaan teen muovipuorisesta kaasuvaijerista tuo, mä en oikein tiedä tosta metalliputkesta. En oikein tykkää, hiukan tuntuu ahdistava kumminkin, mut väittäisin, että ihan hyvä. Hyvä ja toimiva ratkaisu. Ja kun nuo on saakeli tärkeetä, että se tuntuu ajolleen hyvältä, niin silloin siitä ajamisestakin tullaan jotain. Jos kaasu on semmonen, että se nykii tai tökkii, niin ei sitä mitään tuu siitä ajamaan. Seuraava setti voisi ollakin sit semmonen, että tuo vähän parantaa tota käsijarrua. Se on vähän tonne fletkun olone ja vähän poikkikin tosta. Sitä täytyy hiukan kääntää samaan kuskiin päin tuota vetokulmaa, niin oli aivan liian väärässä kulmassa, se on niin käteen hyvä. Edellinen sylinteri oli sillä lailla, että se oli lemmarilla siinä raudassa kiinni. Nyt mä tein latika, mihin mä tein oikein jaotolla sylinteri, niin saadaan se tuettua tällä. Sillä hyvinkin lattia, mä löysin vanhaa vesijohtoputkeen. Niin siinä tällä tää ainesputkesta tommonen hitsataan pohjaa, tää on 12 jämpki reikä, niin
siihen tehdään vaan haarukka ympäri, niin koitetaan ettei tule kauhean holo. Kun se ei ole häävy, jos se keppi hakkee joka suuntaan. Saataisiin sinne jämpti ja tiivis, mutta just hyvä jokkispatentti. Joo, vähän riputetaan vielä johtoja moottorista ja nyt kun se toimii, nyt on kauheat poltteet päästä vähän koittamaan sitä. Oli muuten pirun fiksu idea, että ensin käytetään se lämpimäksi ja sit ruvetaan niputtaa johtoon, miten meillä jaakkoa. Mun mielestä se on kans ihan hyvä, että sormet palaa sinne, sinnekin pakosarjan. Perkelee pakosarjan vielä, piip. No. Ja puhelin soi. Moro! Mut joo, Ville on tän kuule laittanut penkin paikalles ja äärettömän hieno käsijarru se teki. Ja ainakaan pitäis kaffa vääntyy ja viimeisen päällä kommeen. Polkimen se teki, niin se on lähdössä niinku ihan tosissaan ajelemaan. Pyyhkiät ja kusi poika laitettiin toimimaan, niin näkkee sit ajella. Siellä kuravellis, mutta auto pitäisi olla aika pitkälti ajokelpoinen. Mä luulen, että kohta päästään ottaa vähän pätkää, kun sitä testataan tässä. Keli on ainakin niin viimeisen päälle, että saas nähdä, kestääkö meidän vetovehkeet lainkaan, kun on pitoja niin paljon. Onko meillä kahvia? No tota, mä menen vähän tutkimaan. Kyllä meillä kahvia jo. No niin, kerros nyt vähän tosta kuplasta. Mitäs mä nyt kertoisin kuplasta? Ollaan tehty kaiken näköistä, enemmän ja vähemmän. Moottori käy, kaikki kukkuu, kaasuvajerit on tehty, linjastotuudet, vesivehkeet, ilmatunnelit. Kaikki. Sä oot tehnyt niinku kaiken siihen uutta. No se on vähän sillä lailla, että niinku just korjattiin sun kanssa pissapoika ja pissapoika säiliö lyötiinkin, että se oli kyllä aika lailla raakille se korjaus. Tää on sillä lailla niinku taustamo poikkeus tässä ja sanoi, että eiks tommonen Ville mä halvimmat 50, mä sanoin, juu. Mut tiiäks sä kato, kun rahamenoo on muutakin, niin ihan lattaraudasta ei tommosen ja siihen tommonen haarukka ja voi muuten perkele kertoa, on hyvä. Ihan viimeisen päälle, että lähtee kupla lattia kato irti ennen. Niin, just mainitti tän näin kuule ihmisille, että ei ainakaan pitäisi mennä kaffapoikki, kun siitä vettää. Ei. Ja Haapamäen Henkka saa katsoa, täytyy olla vähän pitempi vielä, niin sitten olisi sinne Henkka kehuman riftinkin mielestä semmonen. Mulla on sitä sirot jalat, että ne on juu noita aitoluistelijan polvet. Tää olisi niinku, se olisi tosa. No ei sun tohon voi ottaa. Ei. Riftimiehi. Jalka päpäjään tän verran. Driftimiehillä olisi tosa noin. Taka tässä. Alumiininen nyrkkirauta ja 40-40 RHS, missä on pääkallotarroja siinä varsassa. Hyvä liike on 90 senttiä siihen, mistä pyörä. Ei mitään, Haapakin on terveys. Mitä meillä on vielä tekemäti siinä? Mitäs siitä mahtaisi olla tekemäti? Ajattelin, että tarkoitus... Öljytö koneessa, siellä on vähän vettä ja... Laatikko siitä vuotaa, mutta no, mutta eikö näistä vuoda vähän aina? Näistä vuotaa vähän aina. Eikö se pitäisi olla aika pitkälti hei siinä kunnossa? Mun mielestä kuvasitko noin mun tekemät tunnelit? No tunnelit mä en kyllä kuvannut, mennään nyt kuvaamaan nekin. Niin. Ei ne siis hienot, ne ei ole mistään kohtaa. Mun mielestä se jokkirauta on ihan tarpeeksi hienot. Eiköhän ne ole kuule... Ja ottaa magneettikin ihan joka paikkaan. Toimiva. Eikö se ole? En ole pitkään aikaa päässyt näitä jokkirautoja kato nyppimään. Nyt kun pääsin, niin ai helketti tässä. Pistin jokkistoriinkin tänään, että ostetaan vakio TC, niin pääsee rakentamaan uutta. Sillai. Ei just mainitti, kun Ville soitti mulle, että tarvitaan sytkälamppuja. Se on mulla ollut ainakin 5 vuotta kotona. Ja kyllä huomaa, että ei ole näitä jokkisautoja rakennettu, kun ei ole sytkälampulla ollut tarvet. Mutta nyt sitä tarvittiin. Auto on vajaa. Meillä ei muuten sit sumari toimi. Katsois jarruvalot, palaaks ne? No en kattonut, mutta jos sä menet ton hyttiin, niin mä voin täältä kuule huudella. Lyödäänkö 50 vetoa, se ei toimi. Kato, jarruvalot toimii. Kyllä, mut sumu valo meillä ei taidikuule siinä olla. Mä luulen, että siinä otetaan vähän lähtöä nyt.
Se vähän näyttikin jo jokkikset, kun tollain pompattiin, mut kärryttääkö se vähän jotain? Otetaan kamera takaa. Otetaan öljyt veke ja mitataan se, mut nyt mä voisin tehdä siihen keruun säiliöön. Niin, niin. Mut toimi. Toimi. Ainakin jollain tavalla. Lähti hienosti hei. Hää! Pomppas oikein. Syylärikin lämpee. Kyllä siellä niinku vesi kiertää. Kyllä siellä vesi kiertää sit. Mä oikein tiedä itkisikö vai nauraisikö. Niin mut kyllä sua vähän hymyilytti, kun sä siellä ytis olit. Tarttis huomenna aamusti lähtee penkkiin ja unohdin kupla pakosarja. Pakoputki, se ei ole lambra holkkiin. Nyt me pöllitään tästä ämmärä vanhasta pakosarjasta semmonen. Yleensä on kyllä koittanut Motonetissa hakea tämmösen uuden holkin, mutta nyt on tilanne päällä. Ei vaan saa kauhean nätisti hepattua tätä vanhaa näin. Tuttipullo siihen, sen puolelle. Kotiin sauna. Nukkuu. Mauno Ahonen on tehnyt tämän luukun. Painaa ainakin toista tota. Ja let's mennä. Kotio nukkuu. Aamulla reissuu.